kuten myöskin tässä juoksussa miesten 100 metriä AR. Ja katsokaa tätä joukkoa, ainoastaan kuningas Jamaikan Pantheri on poissa ja hiiret hyppivät pöydällä, paitsi että nämä miehet eivät ole hiiriä, he ovat miehiä ja nopeita sellaisia. 100 metriä. Usain Bolt on siis 200 metrillä mukana ja saattaa siellä tehdä aivan mitä vaan, sillä tämä Losannen rata on erittäin nopea. Kim Collins on tässä, Pariisin maailmanmestari, hieman jo varttunut. Ei nyt ihan seniorijuoksija vielä, mutta ei paljon puutukaan. Miehellä on ikää 34 vuotta. Collinsin ennätys 9.98. Sitten Michael Frater, olympiavoittaja viestistä. Ja henkilökohtaisella matkalla satasella kutonen 9.97 Fraterin aika olympiafinaalissa. Davis Patton oli myöskin mukana olympiafinaalissa, jäi finaalin 8. Oma ennätys tällä kaudella Eugeneissa, huikea kova 9.89. Ja sitten tämä mies Asafa Powell. Asafa Powell tällä kaudella 5 parasta juoksua. 9.82, 9.91 ja Gatesheadissä kulki sunnuntaina sadekelillä 9.87. Powell saattaa tänään tehdä ihan mitä tahansa. Richard Thompson, olympiahopeamitalisti 9.89 Thompsonilla ja itse varman oloisena on Richard Thompson, Trinidadin mies. Olympiahopeaa tuli muuten viestistä Trinidadin joukkueelle. Sitten Walter Dix. 9.91 on ennätys. Tapasin miehen valmentajan Terry Longin tuolla hotellin käytävillä. 70 hyvin virkeä pappa-valmentaja. Ja hän sanoi, että Dixillä kävi vähän tuuri siinä 200 metrillä, mutta nyt juostaa 100. Mark Burns, Trinidad ja Tobago on siinä olympiahopeamitalisti. Henkilökohtaisen 100 seiska finaalista ja Nesta Carter on myöskin olympiavoittaja. Ei ollut henkilökohtaisella 100 mukana. Jamaikalla on niin hirvittävän kova taso, että tämä 9.98 mies jäi pois Jamaikan joukkueesta, mutta oli mukana viestijoukkueesta, niin kuin oli myöskin tämä mies. Hän teki aivan hirvittävän ankkuriosuuden. Usain Bolt toi kaarteesta viestin Asafa Powellille ja huusi jotain perään. Ja Asafa otti neuvosta vaaria ja paineli aivan hirvittävän osuuden tuohon loppuun. Ja siitä sitten todistettiin 4 kertaa 100 metrinen maailman ennätystä. 37.10. 30 peräti parani tuo maailman ennätys, mutta nyt siis miesten 100 Collins, Frater, Patton, Powell, Thompson, Dix, Burns, Carter. Siinä 8 huippunopeaa miestä. Powell sanoi, että hänen tavoitteensa on tänä iltana parantaa omaa ennätystä. Se on 9.74. Ja jos se paranee, niin se on aivan hirvittävä aika. Katsotaan millaisen lähdön Powell saa. Saa ihan hyvä lähdö ja on sitten jo 40 metrin kohdalla aivan omissa yksinäisyydessään. Tulee todella kovaa ja tulee todella kovaan aikaan ja tekee sen oman ennätyksensä 9.72. Asafa Powell tulee lähelle maailman ennätystä ja ei suotta puhunut tämä mies, että nyt hän alkaa olla kunnossa. Pahuks vieköön, kun ei pää kestänyt olympialaisissa, eikä pää kestänyt oikein maailmanmestaruuskisoissakaan, mutta täällä Losannessa se kestää 9.72. Se oli kovaa. Se on tosi kova aika ja se on myöskin kertaheitolla uusi kisaennätys. Leroy Burrell juoksi aikanaan täällä maailmanennätyksen 9.85 vuonna 1994, mutta nyt paidellaan paljon kovempaa, mutta se ei riitä maailmanennätykseen 9.72. Asafa Powell on karmeassa kunnossa ja olisipa siltään ollut mielenkiintoista nähdä, että mitä Usain Bolt olisi tehnyt tässä juoksussa. Älä muuta sanoa. Kuinka kovaa oltaisikaan menty, kun siinä olisi vielä Powell saanut kirja-apua Boltilta. Sentään. Oli komea repäys. 9.72 varmistuu voittajaksi ja nyt saadaan ihailla tätä juoksua. Tuossa 40 kohdalla Powell lähtee muusta joukosta kuin raketti. Miehet jäävät kuin seisomaan, vaikka tulevat siellä edelleen reilua lähestulkoon 40. Powell tulee tässä ja katselee sivulle, että mikä se voittoaika onkaan. Se on minun oma uusi ennätykseni 9.72. Powell teki juuri sen, mitä hän sanoi. Hän sanoi, että hän lähtee tänään tekemään Losannen oman ennätyksensä ja se myöskin paranee 200 9.72. Walter Dix jää kauas taakse 20.992 tulee myöskin lähelleen omaa ennätystään ja kisan kolmonen on Jamaican Nesta Carter, sivuaa omaa ennätystään 9.98 ja kauas jätetään Richard Thompson, olympiahopeamitalisti. Powell siis Pekingissä vasta vitonen, mutta juoksu oli nyt rentoa loppuun asti, kyllä, jota se ei Pekingissä ollut. Ja nyt näyttää Powell todellisen tasonsa. Ehkä hiuskarvan edellä on Usain Bolt ollut tällä kaudella, mutta kun nyt katsotaan vielä tämä Powellin juoksu tähän kohtaan, niin tietysti maailmanennätys on maailmanennätys, mutta aivan tasoissa nämä miehet suurin piirtein 100 ovat tämän kauden juoksujen perusteella. Nyt 9.72 ja vielä kerran tämä jäniskamera
sivusta kuvattuna. Katsokaa mikä vauhti, mikä askel, mikä askellus ja rennosti loppuun asti ja sitten katsotaan vaan Omegaa, että mitä se näyttää ja sehän näyttää hienoja lukemia 9.72 ja Losannen yleisö villiintyy, Powell lähtee kunniakierrokselle ja salamavalot välkkyvät Losannen pimeneessä hienossa lämpimässä illassa plus 0,2 metriä myötäistä tuulta ja jos tässä juoksussa olisi ollut myötätuulta pikkaisenkaan enemmän, niin en uskalla sitä sanonpas ääneen. Oltaisiin juostu maailmanennätys, jos oltaisiin juostu optimaalisiin tuulioloihin, eli 2 metrin sallittuun myötätuuleen, mutta ei jossitella sen enempää.